Tämä on helppo 9 kilometriä pitkä Levada-vaellus. Bussipysäkki on aivan Levadan alun kohdalla. Levadalla ei ole korkeuseroja. Tämä upea osuus Levada do Nortea alkaa tunnetun Capo Kiraon alapuolelta. Levada do Norte on yksi saaren suurimmista ja tärkeimmistä levadoista. Matkalla on kauniita näkymiä Campanarion laaksoon. Maisemaa hallitsee upea Atlanti, joka siintää taustalla. Matkan varrella voi nauttia upeista näkymistä ja ihailla vihreitä peltoja, istutuksia sekä taloja ja rakennuksia.
Levadan varrella on myös metsäisiä alueita. Vallitsevana puulajeina reitillä ovat eukalyptus ja hopea-akasia. Matkan varrella tulee vastaan alue, jossa on pöytiä ja tuoleja katoksissa. Vaikuttaisi vasta tehdyltä uudelta piknik-alueelta. Keittopaikkakin löytyy. Reitin varrella näkyy puissa edellisen maastopalon jälkiä. Atlantin valtameri väreilee taustalla upeasti, kuten aina niin useasti Madeiran rannikon vaellusreiteillä. Busseja ei kulje Boa Mortesta, joten täytyy kävellä rinnettä alas tielle ER229. Tämä levada jatkuu tästä eteenpäin Eira do Mouraoon ja siitäkin vielä eteenpäin. Siitä kerron enemmän tulevissa jaksoissa.